Uusi Truma Mover XT on tarkka, kevyt ja energiatehokas. Ohjausyksikkö kontrolloi moottoreita käytön aikana ja seuraa niiden virrankulutusta. Se reagoi virrankulutuksen muutoksiin ja tekee vaunun siirtelystä näin helppoa ja tarkkaa. Jos toisen renkaan eteen tulee esteitä, esimerkiksi kivi tai puun juuri, menee vaunu siitä suoraan yli. Ohjausyksikkö pitää huolen, että vaunu ei ala esteen vuoksi kääntymään. Vaunun ohjailu tapahtuu kahdella kädellä. Toisella kädellä säädetään vaunun nopeutta eteen ja taaksepäin, ja toisella kädellä sitten ohjataan. Kahden käden ohjauksessa on se idea, että käyttäjä keskittyy vaunun ajamiseen. Vaunussa on aina kuolleita kulmia, joita ei näe, joten siirtelyssä on hyvä olla huolellinen. Mover XT:llä vaunua saa siirrettyä hyvin hiljaista vauhtia. Pysähtyminen ja liikkeelle lähtö tapahtuvat pehmeästi, vailla minkäänlaisia nykäyksiä. Tämä tekee vaunun koukkuun ajamisesta helppoa, eikä tarvitse pelätä auton takapuskurin kolhimista. Pienellä 38 amperitunnin akulla pystyy ajamaan suunnilleen tunnin. Tehokkuudesta ei kuitenkaan ole tingitty, sillä Mover XT pystyy siirtämään reilusti yli 2 tonnin painoisia vaunuja. XT2 Mover on tarkoitettu kaksiakselisiin vaunuihin. Siinä on lisäksi erona aikaisempaan Mover-malliin pehmeä liike mutkassa.